Moikka! Somefavu suosittelee osa 2. Kerron eilen 4 000 hengen bileistä, joita järjestettiin itse asiassa 15 vuotta suurin piirtein. Ja kun me järjestettiin ilotulituksen SM-kilpailu, meillä oli aina niin kuin ilotulitusbileet ja sitten meillä oli keväisin nämä 1000 hengen bileet. Niin yhdessä vaiheessa ne vähän yhdistettiin sitten. Ja kun 15 vuotta tuli täyteen, niin sitten ei enää tehty 1000 hengen bileitä eikä ilotulitusta, koska niiden aika oli sitten vähän ohi. Mutta ehkä nämä bileiden aika olisi taas, että järjestäkää ihmeessä. Ja Toivo järjesti meille muutamia näitä aika montakin 1000 hengen bileitä. Sitten meillä oli ihana myyjä nimeltään Ville Niinistö. Ja Ville Niinistö siirtyi Lataamon palvelukseen, jonka jälkeen sitten aika luonnollisesti tutustuimme Lataamossa sitten Tim Leedsoniin, Nikke Ehrnroothiin ja Villeen ja ruvettiin niiden kanssa järjestää 4 pikkujouluja, joita mä järjestin kanssa aika monta vuotta, melkein niin kuin kaikki. Ja sitten järjestettiin tuolla teurastamolla tai tuolla Suvilahdessa itse asiassa Tiivistämällä. Meillä oli esimerkiksi ihanat pinkit bileet, meillä oli Samuli Edelman, meillä oli Robin, jota mä en muista ketä se kolmas oli, joku ehkä muistaa, mutta oli kivat bileet. Sitten me siirryttiin Sanomataloon ja ruvettiin järjestämään, mut pyydettiin mukaan pikkujoulutiimiin tekemään yhdessä Hanna Johteen kanssa koko Sanoman pikkujouluja. Ja me järjestettiin ne Telakalla ensimmäisiä kertoja. Telakalla meillä oli Sanoma Awards ja kotibileet ja näin. Ja meillä oli siellä esiintymässä. Esimerkiksi yhtenä iltana meillä saattoi olla Sunrise Avenue, meillä oli Apulanta, Jenni Vartiainen, Reino Nordin ja JVG. Sitten toisena kertana meillä oli Apulanta, meillä oli Halo Helsinki, meillä oli, se oli ihan uskomaton miten paljon. Ja sitten loppujen lopuksi siirryttiin tuonne Sanomatalon puolelle ja siellä sitten Latamo edelleen teki Nikke Ehrnroothin kanssa, niin kuin tein eniten ja Nikke on niin kuin, siis hän on aivan superhuippu. Ja sitten tuli tuottajaksi Heta Holopainen, ja Heta on aivan siis supertuottaja, ja hän tuottaa edelleenkin Sanoman pikkujouluja Lataamossa, että kiitos rakkaat, että sain teidän kanssa yhteistyötä, ja suosittelen teitä niin kauan, kun järki juoksee. Hei, kiva loppupäivää, palataan taas!